Onko jotenkin huolissa? Joo, todellakin herra on ihmeellinen. Hänellä ei ole toivottomia tapauksia, muuten mä en olisi tässä ollenkaan teidän edessä. Jos herralla olisi toivottomia tapauksia, niin mä olisin ihan jossain muualla, mutta hän on niin hyvä ja hän vetää meitä kaikkia vetää puoleensa. Niin sanoi mulle joskus alkutaipaleella, että Jumala vetää vain 3 kertaa, 2-3 kertaa, sitten se loppuu siihen, mutta se on täydellinen valhe. Hän on muakin vetänyt puoleensa tuhansia kertoja ja sitten vaan on tullut se aika, täyttynyt se aika, niin sitten minulle sanoo, että Jeesus se vastaa. Se on ihmeellinen se rakkaus, Jumalan rakkaus on niin ihmeellinen ja niin kuin Raamattu sanoo, Jeesus itse sanoo, että jos ei isä vedä, niin kukaan ei tule hänen luokse. Eli Jumala on vetänyt meitä Kristuksen puoleen ja se meidän osuus on hyvin mitätön. Me ollaan vaan sanottu, että kyllä. Ja sitten se on tapahtunut. Me ollaan siirrytty pimeästä valkeuteen. Me ollaan uusien luomuksen Kristuksessa. Ja tässä tänä iltana on yksi sana toistu uudestaan jokaisen puheenvuoron aikana. Se on kaikki. Ja Raamattu sanoo, että kaikki on kaikki. Se on todellakin kaikki. Mä oon käyttänyt paljon sitä sanaa, koska se on kaikilla alueilla, kaikilla elämän alueilla kaikki on kaikki. Koska Kristus meissä on se elämä. Ja se elämä virtaa, mutta kuitenkin olemassa on paljon erilaisia asioita. Me voidaan tietysti haavoittaa niitä eri tavalla niitä asioita, mutta Jeesus puhuu, niin kuin me tiedetään kaikissa evankeliumissa, Jeesus kun kulkee, niin kaikki, ketä tuli hänen luokse, niin kaikki parani. Se on ihan selvä asia. Ja se vaan, että meidän täytyy ymmärtää se asia, että se on edelleen voimassa. Että se ei ole mitenkään muuttunut, Jeesus ei ole mitenkään muuttunut, hän on ihan sama Jeesus, hän on nyt vain ottanut meidät, koska minä olen Kristuksen ruumis ja sinä olet Kristuksen ruumis, niin hän nyt vaan käyttää eri tavalla, me pystytään toimimaan vielä paremmin kuin hän toimii, ja koska hän itse on sanonut, että me voidaan tehdä niitä tekoja ja myöskin suurempia kuin hän on tehnyt. Hän on antanut meille, meillä on vähän erilainen se tilanne nyt, kun apostolien aikana oli, siis tässä on sama asia, mutta silloin, jos me katsotaan evankeliumin kohtia, niin se on opetuslapset ei ollut vielä täyttynyt Pyhällä Hengellä. Ja sen jälkeen oikeastaan taako tapahtumaan vasta kun henki vuodatettiin. Kiitos Herralle, että henki on vuodatettu ja me ollaan täynnä hänen henkeä, täynnä hänen rakkautta, täynnä hänen iloa, täynnä hänen voimaa. Ja me ollaan, niin kuin Raamattu sanoo, että hän, joka asuu meissä, on suurempi kuin tämä maailma. Me ollaan Kristuksessa Jeesuksessa suurempi kuin tämä maailma, koska hän on kutsunut meidät tähän aikaan, tähän viimeiseen aikaan. Tämä on viimeinen aika. Toi, mistä sä puhut tässä anteeksi antamisesta, niin mä olen käynyt sen saman asian läpi. Mua helpotti valtavasti semmoinen asia, kun siellä Isä meidän rukouksessa sanotaan niin päin, että jos et sinä anna anteeksi, niin isäkään ei anna sinulle anteeksi. Eli järjestys on se, että siellä evankeliumissa järjestys on se, että sun pitää ensin antaa anteeksi, niin sit sinä saat anteeksi. Mutta kun me mennään tuonne kirjeisiin, niin siellä sanotaan niin, että Kristus on jo antanut sinulle anteeksi kaikki, niin sun on helpompi antaa anteeksi. Tämä oli mulle oikeastaan semmoinen, koska mähän olen ollut semmoinen lihamyrkky kasa, mä vihasin kaikkea, mikä liikkuu loppuaikana, vihasin kaikkea, mikä liikkuu täällä maan päällä. Ja se oli niin kuin se, että kun mä ymmärsin, että Kristus Jeesus on antanut mulle kaikki anteeksi, hän on tehnyt täysin työn mun puolesta, niin mun on helpompi alkaa antaa ihmisille anteeksi. Ja silti siinä tuli semmoisia kohtia, että Pyhäkin sanoi mulle, kun mulla oli paljon semmoisia ihmisiä, kenen kanssa mulla oli paljon vaikeuksia, niin sitten mä aloin antaa niille ihmisille anteeksi ja rukoilin, että ihmiset sanoivat, että rukoilin niin kuin sitten Pyhähenki sanoi mulle, että mun pitää alkaa siunaamaan niitä ihmisiä. Että mun pitää siunata niitä ihmisiä. Mä sanoin, että en varmaan rupea siunaamaan. Mutta sitten hän vaikutti kuitenkin, että mä aloin siunaamaan. Ja siinä on niin kuin se vapautus. Mä aloin siunaa niitä ihmisiä, mitkä oli tehnyt mulle jotain pahaa tai vääryyttä. Niin mä aloin siunaa niitä ihmisiä ja mä vapaudun niin sitä kautta sit siitä
semmoisesta vihasta ja katkeruudesta. Se on ihana asia, koska se on ykkösasia, kun me vaaletaan tätä tietä, niin me saadaan iloiten kulkea, se vapaus tulee, me saadaan iloita Herrassa sitten, kun me ollaan vapaita niistä asioista. Se on semmoinen prosessi kuitenkin, mutta mun piti puhua semmoista asiaa tässä nyt ihan lyhyesti. Säkki minulle jää vielä tästä aikaa. Niin kun kaikki on kaikki, mutta Raamattu puhuu myöskin uskosta. Mä olen joskus sanonut, että siellä on yli 400 kertaa puhutaan uskosta, siis evankeliumissa ja kirjeissä. Aina uudelleen tulee se sama asia. Ja se on enemmän sanottu kuin Jumalasta on puhuttu uskosta. Ja mä uskon, että sillä on myöskin merkitys. Me tiedetään, että kun hän meni sinne omakotikaupunkiin Jeesus, niin heidän epäuskon tähden hän ei voinut parantaa kuin jotain muutamia ihmisiä siellä. Ja sillä uskolla täytyy olla myöskin meidän elämässä merkitystä. Ja hän on antanut, se on Raamattu sanoa, että meillä on Jumalan puolen usko, siis Jeesuksen Kristuksen usko. Hän antoi sen silloin, kun me pelastuttiin, niin me saatiin se usko. Me uskottiin ensin Jeesukseen, se oli se alku. Hän antoi mulle sen voiman, meille kaikille antoi sen voiman. Me uskottiin Jeesukseen ja me saatiin se uskon henki, tuli meidän sisälle. Meissä asuu Jumalan henki, meissä asuu myöskin uskon henki. Ja me uskotaan se, että Jumalan sana on totta ja me uskotaan myöskin, että se kaikki, mitä on Raamattuun kirjoittu, niin se toteutuu sanan kautta. Se totuu myöskin sen kautta, me aletaan puhumaan, mistä hän puhuu siitä sanomisesta. Jos me puhutaan huolella, jos mä menen tänne kadulle ja mä sanon heti, kun mä menen sinne pihalle sieltä kadulle, niin mä sanon, että täällä ei kyllä kukaan ota vastaan. Ja mä aloin puhumaan sitä, mä puhun, että ei täällä kukaan voi ottaa vastaan. Ei täällä enää ihmiset ole ihan kauheita. Ja mä aloin puhua kielteisesti niitä asioita, niin kukaan ei ota vastaan. Mä joudun lähteä sieltä pois, mutta mä aloin puhumaan, että ensimmäinen kun alkaa rääpimään mulle jotain, niin mä sanon, että kiitos Herralle, että tää on tosi hyvä henki. Tää on upea henki, että kiitos, että tänään pelastuu varmaan paljon ihmisiä, kun heti tuommoinen hyökkäys tuli. Ja se on niin kuin se sanoissa, meidän sanoissa on valtava voima. Ja niin kuin Raamattu puhuu meidän sanasta, evankeliumi on Jumalan voima ja se sanoissa on se voima. Ja kun Jeesus puhuu siitä uskosta, niin mä otan ihan tästä muutaman kohdan vaan. Luen täältä, niin aina Jeesus sanoo jotain silloin, kun hän parantaa. Että voi olla myöskin niin, että ihmiset ei sano mitään tai ymmärrä mitään asiaa. Ihmiset voi parantua niin monella tavalla, mutta uskon kautta ihmiset parantuu. Tässä puhutaan esimerkiksi Matteuksen 8 luvusta puhutaan tässä sadanpäämiehestä. Ja Jeesus sanoi sadanpäämiehelle, mene niin kuin sinä uskot sinulle tapahtuu. Niin kuin sinä uskot, niin sinun tapahtuu. Ja täällä on loputtomia näitä kohtia, kun katsotaan täältä, niin tyttäre, tämä verenvuotoinen nainen, niin se sanoo, tyttäri on turvasemmille, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Ja niin edelleen, täällä tulee nämä, kaksi sokea huutaa, Daavidin poika armahda meitä. Niin Jeesus sanoi heille, silloin koskettaa heidän silmiin, sanoi, tapahtukoon teille uskonne mukaan. Siis mihinkä ne usko, niin ne sai sitä, ja ne sai näkönsä. Ja niin edelleen, tämä aina toistuu tämä sama asia. Jeesus sanoo aina, niin kuin tapahtukoon teille uskonne mukaan, ja niin kuin te uskotte saatte. Täällä on Matteuksen 15, täällä tämä on tämä. Meissä oli tämän kananalainen vaimo ja tytärössä oli riivalla, niin sit, kun se ei antanut periksi, niin se Jeesus sanoi sille, oi vaimo, suuri on sinun uskosi, tapahtukoon silloin niin kuin tahdot. Eli se aina sanoi niin kuin myönteisesti, kun ihmisille niin, että kun me uskotaan, että Jumalan sana on totta, me rukoillaan jonkun puolesta, mä sanon monta kertaa, että se ei ole mikään arpajaistilaisuus, vaan meidän pitää uskoa, että todellakin se tapahtuu, jos me pyydetään jotain Jeesuksen Kristuksen nimessä, me rukoillaan, niin meidän pitää uskoa. Se, ketä rukoillaan, se uskoo siihen, että Jumalan sana on totta ja rukoilee se ihmisen puolesta ja se
ketä on sairas, niin se myöskin ottaa vastaan sen kohdan, minkä kautta minä olen parantunut. Ja se on niin kuin totuus, että meidän pitää uskoa, että meillä on se kaikki jo. Meillä on jo kaikki tullut sisällä silloin, kun mun puolesta on rukoutunut, niin mä tietämällä tiedän, että se parantuminen on tullut mun sisälle jo. Se sairaus on saanut kuorin iskun mun ruumiissa, koska Jeesuksen nimessä on edelleen maailman suurin voima. Ja me pitää uskoa siihen, että jos hän me pyydetään jotain häneltä, niin ei se ole niin, että Jeesus vaan, että meidän pitäisi jotenkin hienosti rukoilla tai jotenkin hienosti sanoa. Ihmisi on parantunut ihan hyvin yksinkertaisiin sanoilla. Ei siinä ole tarvitse mitään, ei ole mitään olemassa mitään sellaista kaavaa, minkä mukaan pitää rukoilla. Vaan kun me rukoillaan Jeesuksen Kristuksen nimessä uskossa, niin me tietämällä tiedetään, että ihminen tulee terveeksi. Ja myöskin se ihminen, mikä on sairaan, niin se saa ottaa vastaan sen terveen. Ja alkaa pitää siitä kiinni ja alkaa julistaa sitä parantamista. Ei julista sitä sairautta, vaan julistaa sitä suulla, omalla suulla julistaa sitä terveyttä, niin kuin hän on tehnyt sen flunssan suhteen. Että julistaa sitä, että kiitos Jeesus siitä, vaikka minkälainen olisi, vaikka mulla on polvi kuinka kipeä, niin kuin mulla polvi ei ole kyllä kipeä, mutta vaikka mulla olisi kuinka kipeä polvi, niin mä julistan vaan, kiitos Jeesus, että olet kuullut rukoukseen, mä oon tullut terveeksi. Että se joutuu väistymään, jos me pidetään siitä kiinni, että aletaan puhumaan. Me aletaan puhumaan, se kaikki mitä sä puhut, niin se rekisteröidään tässä ilmavallassa. Kaikki se rekisteröidään, jos sä puhut hyvää, sä saat syödä sitä hedelmää. Se on ihan selkeä asia. Mutta monta kertaa unohdetaan tämä asia. Me unohdetaan tämä asia niin helposti, että jos tulee jotain, niin ei tästä nyt tule mitään tästä jutun. Kun meidän pitäisi sanoa, että tästähän tulee vaikka mitä. Kiitos Herralle. Vaikka se näyttäisi kuinka synkältä, niin me aletaan vaan julistamaan, että tämä on upea juttu. Kiitos Jeesus, että olet kuullut rukous, että mä oon huippukunnossa, niin kuin mä oonkin muuten tänä iltana. Me ollaan kaikki huippukunnossa Jeesuksen nimessä. Aamen. Thank the Lord. Kiitetään Herra. Amen. Amen. Soon we are going to take cafe. Pian pääsette kyllä kahville, älkää huolestuko. Very soon. Hyvin pian. Yes. The word of God is sweet balm. The word of God is sweet. Joo, Jumalan sana on makea. Because He is the word of God who give us life. Jumalan sana antaa meille valoa elämään ja elämän. We talking about the breakthrough. Olemme puhuneet läpimurrosta. I say all this January I will speak about the breakthrough. Itse asiassa koko tammikuun ajan olen julistanut täällä läpimurtoa. And the last Wednesday I say why. Viime keskiviikkona sanoin miksi. Because we are entering other years. Koska olemme astuneet vuoteen 2018. And I give example of the plane. Ja otin esimerkin lentokoneesta, joka nousee sinne kiitoradalta. Before he fly. Ennen kuin lentokone pääsee sinne korkealle. Take position. Se ottaa aseman kiitoradalla. Then start to go. Ja alkaa kiihdyttää vauhtia. Quick. Hyvä nopeammin. Then start ja to sitten fly. Lähtee sinne. And the January tammikuussa is the year what we plan for all year. Ja nyt on se asemoinnin aika, me suuntaamme ensi vuoden. And for example, many company making a plan. Tämähän on tuttua liikemaailmassa. Some company in December and they put it in practice. From January. Monet suunnittelevat liiketoimintansa jo joulukuussa ja aloittavat jo heti tammikuussa. And some company quick in January they start. Ja hyvin nopeasti he lähtevät liikkeelle kun vuosi vaihtuu. That's why breakthrough
Siksi meillä kristittyinä läpimurto is very important to us. No meille se on hyvin tärkeää. Why? Miksi? Because God don't want we stand same place. Herra ei halua, että me jäämme niin kuin jumittamaan johonkin tumput suorina. God don't want only we turn same place. Että me pyörimme samassa paikassa. God wants we move sometimes. Vaan Herra haluaa viedä meitä eteenpäin. And God wants we have living life. Hän haluaa, että meillä on elämän täyteinen elämä. Living life. Yltäkylläinen elämän täyteinen elämä. That is the will of God. Se on Herran tahto sinua kohtaan. And the will of God is we are good, well, and everything perfect to us. Ja Herran tahto on myöskin, että olemme hyvävointisia ja meillä on rauha ja iloa elämässä ja rakkautta. And the will of devil. Mutta paholaisen tahto. He want to keep you simple. No hän haluaa oikein juurruttaa siis sillä tavalla, että et sä niin kun jumiudut johonkin paikkaan ja pysähtyneeseen tilaan. And the will of devil want you are in suffering. Paholainen tietysti tahtoo tuottaa kärsimystä sinulle. And the will of devil want you have a trouble. Ongelmia, kaikenlaista vaikeutta. And the will of devil want you are dry. Ja paholaisen tahto on, että sä olet aivan semmoinen kuiva, hyvä kapakala. What? You are in sickness. Hän haluaa, että et olet sairas. In anguish. Ahdistunut. But the Lord. Mutta Herran tahto. Will always is to you to have a living life. Mutta Herra tahtoo, että sinulla on hyvä elämä. And that way a breakthrough. Siksi puhumme läpimurrosta. Is one of weapon what we can is the way we can break the work of devil. Ja läpimurrolla me menemme paholaisen asettamien esteiden läpi. And last time I give you image of a Jericho, the wall of Jericho. Viime kerralla annoin teille mielikuvan tästä Jerikon muurien murtumisesta. And you know that in Jericho there was a wall and then shut. No one can go inside, no one can come inside. Jerikohan oli niin valoittamattomana pidetty kaupunki ja se oli täysin suljettu, kukaan ei päässyt sisään eikä ulos, se oli täysin linnoitettu. But when it's coming the time of the Lord, mutta kun Herran aika oli tulla murtaa muurit, the wall was collapsed. Niin se muurit murtuivat. Because Lord decided. Koska Herra niin päätti. The Lord sent a word to Joshua. Herra sanoi sanan Joshualle. And the Joshua obeyed to the word of God. Joshua totteli Jumalan sanaa. And he put the will of God in practice. Toteutti sitä. And that it's bringing to the word of Jericho to collapse. Ja niin Jerikon muurit murtuivat. And we too. Myös meillä. We have the word of God. Meillä on Jumalan sana. When we use it, kun käytämme Jumalan sanaa, then the word of Jericho can go collapse. Niin silloin Jerikon muurit murtuvat myös meidän elämässä. Everything is going keeping you down is going to collapse. Kaikki nämä asiat, jotka ovat niin kuin sitoneet sinut tiettyyn tilanteeseen, ne irtoavat. The sickness going to be collapse. Sairaus lähtee. The anguish going to collapse. Ahdistus lähtee. Because of the word of God. Jumalan sanan voimasta. That I say we must break through. Siksi meidän tulee murtautua. We must to cross. Ja meidän tulee ylittää. Cross, where is your limit? Ne inhimilliset rajoitteet, johon olet sidottu. Devil make you a limit. Paholainen koittaa saada sinut ahtaaseen paikkaan. Devil don't want you are happy in your marriage. Paholainen ei tahdo, että nautit esimerkiksi avioliitostasi. Devil won't keep you in sadness. Se haluaa murehduttaa sinut. But you need to cross. Mutta sinun tulee murtautua läpi. That's why I say breakthrough. Ja mennä eteenpäin ja murtautua. And the last time I said the breakthrough is you must to discern the good timing of God. No niin, yksi tärkeä seikka tässä
avain on, että erota Jumalan ajoitus. You must to know to discern the good time of God. Erota Jumalan ajoitus. I was giving you example of Moses. Esimerkiksi Mooseksen kohdalla. When he was in Egypt. Kun hän oli siis Egyptissä. When he knew he's a Jew. Ja sitten sai ymmärryksen, että hän onkin juutalainen. And they start to kill and they start to defend the Jewish people. Niin hän yritti inhimillisin keinoin ja lihallisesti vapauttaa juutalaisia ja tappokin yhden egyptiläisen. But he didn't was the time of God. Mutta se ei ollut Herran tapa eikä Herran aika. But when it came to the time of God. Mutta kun Herran aika tuli, hän everything before the presence of the Lord. Niin kaikki nämä Egyptin esteet murtuivat Jumalan sanan voimasta. And the breakthrough come. Ja Mooses toi läpimurron kansalle. And the people of Israel come out of Egypt. Ja Israelin kansa vapautui Egyptin orjuudesta. And the second things we said, the breakthrough is preceded by the word of the Lord. Ja vielä läpimurrosta toinen seikka, sitä edeltää Jumalan sana. Because when Lord says something, koska kun Jumala sanoo sinulle jotakin, Lord have a capacity to fulfill it. Niin hänellä on kaikki valta toteuttaa sen lupaus, minkä hän sinulle antaa henkilökohtaisesti. Because Lord is almighty. Herra on kaikkivaltias. Almighty. Kaikkivaltias. He have a capacity to fulfill his promise. Hänellä on kaikki valta täyttää lupauksensa. Don't worry. Älä siis murehdi. If it takes time. Vaikka joskus joudut odottamaan, it will be fulfilled. Mutta se toteutuu, sitä ei voi mitään estää. And we say again, the breakthrough is not be happened by chance. Ja läpimurto ei tapahdu sattumanvaraisesti. But God gives a victory. Vaan Jumala itse antaa meille voiton. And the real victory. Ja se on todellinen voitto. And the victory is from God. Ja todellinen voitto tulee Herralta. And in 10 minutes, I will tell you a new things to complete to what I was saying. Lyhyesti 10 minuutin aikana puhun uudet asiat, mitä haluan tuoda tänään esiin. I want my sister to read the 3 texts. Nyt otamme 3 sanankohtaa. And in that 3 texts, I will explain about that. Ja sitten selitän samalla, kun käymme nämä läpi. Deuteronomy 1:6-7. Otetaan siis ensin 5. Mooseksen kirja luku 1 jakeet 6-7. 5. Mooses 1 jakeet 6-7. Mm-hmm. Herra meidän Jumalamme puhui meille Horebilla. Te olette jo kyllin kauan viipyneet tämän vuoren vaiheella. Kääntykää ja lähtekää liikkeelle. Menkää amorilaisten vuoriston ja kaikkien heidän naapurinsa luo. Tasamuolle, vuoristoon, alankomaahan, Negeviin ja merenrannikolle, menkää kananalaisten maahan ja Libanoniin ja aina suurelle virralle, Eufrat virralle saakka. And the second text it's Psalm 107 and 20. Toinen Raamatun kohta on psalmi 107 ja 20. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät, hän pelasti heidät tuhosta. And the third it's John 14:6. Ja kolmas Johannes 14 ja 6. Johannes luku 14 ja 6. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muuten kuin minun kauttani. People of God. Rakkaat Jeesuksessa. Like I told you. Kuten sanoin. God don't want you stay same place. Herra ei tahdo, että sä jäät niin kuin väärällä lailla pysähtyneeseen tilaan samaan kohtaan elämässäsi. That's why he said to the people of Israel when they was in Horeb. Siksi hän joutui ojentamaan israelilaisia, kun he olivat leiriytyneet sinne Horebin vuorelle. You stay long. Tai laitamille, että olette olleet liian kauan. Stand. Kyllin kauan. Nyt on aika nousta. And go. Ja mennä. You stay long. Ja te olette jo kyllin kauan olleet tässä samassa kohdassa. Your trouble, stay long in your life. Esimerkiksi voi olla joku ongelma, mikä on elämässäsi ollut jo riittävän pitkä. Your marriage has been trouble for long. Avioliitossa on voinut sama asia olla jo pitkään. Your blindness is stay long in your life.
voit olla, että sä oot kärsinyt hengellisestä kuivuudesta jo tarpeeksi. Now you must to stand and go. Nyt on aika nousta ja mennä eteenpäin. It means now you must to stand and the breakthrough. Nyt sinun on aika nousta ja ottaa läpimurto. You must to breakthrough. Sinun tulee murtautua läpi. And you must to take the word of God. Ottaa siihen Jumalan to sanan. To breakthrough. Että saat tämän voiton. Today I want to speak about obedience. Ja siihen viittaan tänään kuuliaisuudella. Because faith is very important. Usko on erittäin tärkeä. If you don't have faith, jos sinulla ei ole uskoa, it's difficult for the promise of God to feel full in your life. Niin hyvin vaikea on Jumalan toteuttaa, jos ei siis olisi minkälaista uskoa. Bible say. Raamattu sanoo. Jesus saw their faith. Jeesus näki heidän